Hei, mä olen Marju Kahvumäki, äskettäin eläkkeelle jäänyt uutistoimittaja. Minulle tämä upea Lapinlahden alue on sunnuntaikävelyjen kohde, vehreä keidas kaupungissa ja täällä voi nauttia päiväkahvit aivan uskomattoman hienossa ympäristössä, mikä huokuu historiaa ja kulttuuria. Mutta olen saanut sivusta seurata räppäripoikani ansiosta myös sitä valtavaa iloa, mitä tällainen yhteisö voi merkitä. Taiteilijat, yrittäjät, erityisryhmiin kuuluvat voivat täällä kohdata ja tehdä töitä. Yksi täällä työskentelevä on Klaus Welp ja hän seurasi 10 vuoden ajan taistelua Lapinlahdesta. Hän tallensi tuon dokkariksi ja nyt se on meidän kaikkien nähtävillä, kun dokkari saa ensi-iltansa Rakkautta ja anarkia-festareilla 31. päivä tammikuuta Biorexissa. Tuo leffahan on nähtävä.